Joo, nuotiokahvit juotti. Muutamat makkarat paistettiin ja muutama leipäpala ja limpparihömpsyt. Ja teltakin on pystyssä. Tää pumputa ilmapatjaan paine. Painetta. Joo, mahtavaa keli. Poutanen keli. Makkuupussit on mukana ja tosiaan patja pitää pumputa. Tosi kiva paikka. Onnisilla vuoleksi vielä makkaratikkua. Mustikoita on tässä ja sitten tuolla tielajassa on metsämansikoita ja tosi mukava. Hyvä tunnelma, kuiva semmonen. Kuiva keli ja mukavasti tuulee, puut heiluu. Ei oo itikoita eikä ötyköitä. Näköjään matopurkki on nurin, mutta ne onkin ne marot on tuolla pohjalla. Onneksi. No, ei mitään. Kato, kun mä vejin se yhden karahkan tästä yli. Tuommoinen ihan pikku teltta on. Pikku teltta ja ilmapatja ja halavat makkuupussit. Näköjään on jo yksi vieras tullut siihen. Tää on tuo Sarvi-Jaakko, mutta nyt saapi lähöt siitä. Toin, sinne meni. Tuossa meillä onkin. Lähdetään kohta vähän onkimaan. Semmosta kummoa. Huomenna lähdetään aamulla. Ajellaan tuonne ylämaalle. Käydään siellä spektrolittikaivoksella. Retkellä. Vähän kiviä. Kivinäytteitä sieltä. Minä soittelin tänään, niin sovittiin se kaverin kanssa. Semmosta kummoa.